Jaha, Luttinen, käykäpäs peremmälle. Herra johtaja kutsuu. Juu, Luttinen, olkaa hyvä ja istukaa alas. Voi, oiko alas? Tämä nyt on aivan liikaa. Mutta jos johtaja on kerran sitä mieltä, niin voihan minä jo istuakin. Tulihan tossa käveltyä jo koko tuo käytävän pituus. No niin, Luttinen, mennäänpä nyt suoraan asiaan. Joo. Teidäthän otettiin tähän yhtiön työhön 2 kuukauden koeajalle. Joo. Ja nyt valitettavasti tämä 2 kuukautta on kulunut loppuun. Kulunut? Voi herra jestas, menes aika siis noin nopeasti. Sehän lentää kerran kaikkiaan siivillä. Onks 2 kuukautta kulunut jo loppuun? Se väittäisi suorastaan valeeksi, ellen omin korvin kuulisi noilta huulilta sitä. Ja noita huuliahan ei kerta kaikkiaan ole valehtelemiseen varten luotu. On ne niin rehdit, senhän näkee jo pitkien matkojen takaa. 2 kuukautta siis kulunut loppuun. No niin. Joka tapauksessa, Luttinen, minun on nyt puhuttava teille erästä erittäin ikävästä asiasta. Ja koittakaa ymmärtää, että ei tämä ole, kuulkaa, minullekaan mitään helppoa. No, Luttinen ehkä on jo varmaan arvannutkin, mitä tämä asia koskee. No, en sitten alkuunkaan. Kyllä minä olen sitten suoraan sanoa aivan äimänkäkinen. Hetkinen, jospa minä sittenkin yrittäisin. Ei nyt ei tule sitten millään. Jospa johtaja antaisi jonkun pikku vinkin, jospa se sitten siitä. No voi hyvä Sylvi, Luttinen. Kai te nyt sentään aavistatte. Kuulkaa, koittakaa tehdä tämä asia mulle pikkusen helpommaksi. Yrittäkää ajatella asiaa tavallaan niin kuin minun kannaltani. Tai sanotaan näin, että mitä te, Luttinen, tekisitte minun asemassani? Ai jaha. Aivan. Nyt minä ymmärrän siis, herra johtaja. Minä todellakin annan arvoa. Siis mitä minä tekisin teidän asemassanne? Herra johtaja, suoraan rehtiin kysymykseen, suora rehtiin vastaus. Nenäleikkaus. Nenäleikkauksen minä menisin ja kiireemmin. Sillä jos ihminen joutuu kantamaan tuollaista möhkelemäistä pesikettä naamissaan, niin kyllä sen täytyy pitemmän päälle käydä erittäin kovaksi. Nenäleikkaukseen vaan rohkeasti ja viivyttelemättä. Kylläpä se muuten onpas se kamalan näköinen. Niin ehkä olisi huomannutkaan, ellei herra johtaja olisi siitä erikseen maininnut. No niin. Minä en viivyttelisi tosiaankaan tämän patikan kanssa yhtään enää. Herra johtaja, minä todellakin olen kiitollinen osakseni tulleesta luottamuksesta ja jos jatkossakin tulee tämmöisiä visaisia kysymyksiä, niin pelkkä soitto konekirjoitusosastolle riittää. Kiitos herra johtaja. Ja rohkeutta leikkaukseen.